pankista kävin kysymässä asuntolainaa. Mä en tiedä siis talouspolitiikasta yhtään mitään. Niin, mä sanoin aikaisemmin, mä en tiedä mistään mitään. Kaikista lähinnä talouspolitiikasta. Ja sit mä juttelin tämän pankkivirkailijan kanssa ja sit se kysyi multa, että sillain, mikä on sun näkemys asuntojen hintakehityksestä? Aina mä keksin niinku siihen, niin oli, että niinku, tai niinku pitkällä vai lyhyellä. Ne tulee romahtamaan. Sit se sen ylimielisyys. Mihin tää sun näkemys perustuu? Siihen, että mä luin tieteen kuvalehden. Ihmisten keskipituus kasvaa joka vuosi 0,1 senttimetriä. No, kymmenes vuodessa sentti, sadas vuodessa 10 senttiä ja 1000 vuoden päästä noihin asuntoihin enää kukaan mahtuu.